näkemys elämästä. Epävarma, kaoottinen on tila. Tunnekuohu uskomusta horjuttaa. Elämä, ihana ja kurja. Samalla kertaa. Yhtä aikaa syntymä ja kuolema, kuin karuselli kiertää sirkuksessa, positiivin tahdissa. Ja narri kaikelle nauraa, ha ha ha. Niin hauras ja haihtuva, ei siitä ole pienintäkään käsitystä. Ei kuvaa, minkä piirtäisi. Väri tuupuu, ei pensseliä, millä maiseman maalaisi. Pellava öljypullo on kuivunut, kädet pystyyn nostettava, ilman kuvaa elettävä. Se sinänsä hyväksyttävä. Sää epävakainen, salamat tantereeseen kuin pommit iski helteen jälkeen. Kuin tykit jyrähtäen, julmetusti leimuen. Taivas, valkoinen, salamavaloista. Korvat lukossa ilotulituksesta. Sehän tarkoitti enemmänkin. Tarkemmin ajatellen, enteellistä, sarkastista. Lievä päänsärky vaivaa, ilmasähköä tulvillaan. Ja taivas niin julmetun sinisen musta. Luonto taas kerran suuruutensa osoitti. Se on hallitsematon. Ihminen vain pieni, maan matonen, perimmäisten kysymysten äänellä. Avuton. Yksin kristallipallo totuuden kertoo. Sen osan, joka on todennäköistä. Niin. Ja ehkä mustalainen sen korteista ennustaa. Rahasta. Kohtalaisesti. Murros. Muutos tulee vastaan väistämättä. Mikään ei ole pysyvää. Turha vastaan väittää. Tieteellisesti. Vuodet ei kaikkea opeta. Päinvastoin. Umpikujaan joutuu. Pystyseinää lamautuneena tuijottaa. Neuvotonna. Ei käytössä. Tikkaita. Kiivetä. Aidan yli. Vihreämmille niityille. Tilanne tuli aivan yllättäen, vaikka sitä odotti. Tavallaan. Ja se etukäteen moneen kertaan varoitti. Varoitti selkeästi, ilmiselvästi. Jo punainen valo paloi. Toista päivää. Mutta ken sellaista ymmärtäisi yksinkertaisuudessaan
etukäteen. Kuolema saapui kylään kutsumatta. Se tabu, ehdoton, brutaalisen konkreettinen, muka yllätys, ruumis muistoksi jäi ikoniksi. Henki pitkään lentoon lähti, mutta mihin ilman suuntaan? Ylös, alas. Sitä itku silmässä selitellään, todistellaan, spekuloidaan liian vaikeilla käsitteillä. Kaikki suuresti hämmästyivät lopullisuutta. Viisaatkin päätä raapivat, neuvottomman hiuksia repivät. Pappi valkokaapuinen lohduttaa yritti. Ontoin sanan kääntein. Kuinka näin pääsi käymään? Leski ypeyksin mustissa. Itkee häpeämättä. Kasvot kalpeana kuin liitu. Selityksistä ei apua, ei rahtuakaan. Niistä puuttuu uskottavuus. Syntymä ei ole alku ollenkaan, niin kuin yleisesti luullaan, olettamusta pelkkää. Se on loppu, itseisarvo, pelkkä heitto, pahainen. Sillä voi operoida kuin numeroilla, leikitellen, mennen tullen ja naurahtaa. Sitä voi hyvinkin verrata kuolemaan. Ei elämän kanssa mitään tekemistä. Kuitenkin toisin väitetään. Itsepintaisesti, huolettomasti. Sitä ei ollenkaan ymmärrä jesuiitat. Ei buddha eikä pakanat. Ei papit eikä kappalaiset. Ei Jeesus eikä Jumala. Parempia todisteita tarvitaan. Vedenpitäviä, kestäviä. Syntymä sijoittuu aikajanaan. Täysin merkityksettömänä. Se on samalla kaunis ja ruma. Ristiriita. Mä haluan vain nukkua. Päivät pitkät. Oliko mitään todellista ollutkaan? Siinä vasta perimmäinen kysymys. Aika
riittämätön, liian lyhyt. Sitä tuhlaa tuottomasti. Muistot niin hauraat, haihtuneet. Kuvat niin kauniit kadonneet, jäljettömiin. Loppuun asti ei edes omatunto kolkuta. Haihtuneet ties minne. Siis nukkuu pois ikuisesti. Suoranainen itsemurha. Katse, alun perin kirkas, sinisilmäinen, nyt kaaoksesta täysin sumentunut. Maailmasta vieraantunut, etääntynyt ympäristöstä. Missä oli uskottavuus? Rehellisyys petollisuudelle menneen tullen hävisi. Se hautoi itsemurhaa omalla tavallaan. Sairaalla tavallaan. Otti käteen kivenmurikan. Kallon aikoi hajottaa brutaalisti, yllättäen. Epäilyksen häivähdys. Jossain silti toivon kipinä. Laski kiven pois syrjään saataville. Teatraalisesti polvilleen putosi. Ristikädet rukoukseen. Elämää alkoi kunnioittaa uudestaan.